eden. Eden. Ja siellä on Nova. Tässä taisikin tulla vähän niinku huoneen esittely. Ei mitenkään erikoista, mutta täällä on se, missä me käytiin äsken huomassa meidän pientä eteniä. En tiedä, alanko me puhuu vlogissa jossakin kohtaa enemmänkin, mutta junaan on vielä vähän matkaa. Kello on nimittäin nyt aika vähän ja juna lähtee 21.23. Ja siellä on Eden. Me käytän ne vielä siis kaupassa, ostetaan kaikki juttu sinne, mitä tarvita. Eden! Sori kun häiritän tässä, mutta Eden. Eden! Hei! Häiritsenkö? Anteeksi, anteeksi, Edeni. Taitan tästä poistua. Katsotaan heti televisiota. Ja sitten ehkä kauppaa ja niin edelleen. Okei, meikäläinen lähtee katsomaan postia. Ja täällä on hyvin kirkasta ja meidän kuvaa kyllä niin kuin mitään pihaa tai sellaista, koska herra jumala. En halua, että skidejä tulee mun ovelle, varsinkin niitä ylitornialaisia. No siis emme kyllä halua ketään mun ovelle. Ja siis siellä ei ole mitään. Mun mielestä patan siis ehkä kaupassa. Mie kuvaan jotakin. Ehkä kuvaan kaupassa jotakin. Ja mie saatais kipata suoraan vain junan lähtöön. Mun saa tuntuu, että teitä ei kiinnosta mun muu päivä, koska se ei ole mitään muuta kuin syömistä ja pakkaamista nyt. Okei, nelikasissa. Täällä on vessa ja tässä menee kiskoilta. Mitä täällä on näitä penkkejä? Täällä on sitten
suljettu tää toinen valo. Siinä on hätäjarrua ja sitten siinä on toinen vessa, tosi isompi WC. Ei kun niitä on auki. No ihan sama. No kuitenkin menen raiteille siitäkin. Täällä on tää hytti tuolla yläsänky. Sitä keskisänky ja alasänky ja tossa avainkaappi. Ei kun kaappi. Ja tää kallistuu aivan hirveesti nytte. Sit siinä on avainkortit. Toinen on vissiin. Joo. Tossa on toi kaappi. Tässä on joku tunnelma, jos mennään aina päälle, kun laitetaan tän kiinni. Ravintolavaunuun ja tässä on semmoinen pelottava kohta kuin oven tämmöinen kohta. Ui. Kamala. Tämä kohta oli vähän jännä. Olen syönyt päivän täällä vessassa pesemässä hampaita. Ja tällä hanavedellä, joka mikä tuo hammasharja, se pitää tällä. Ja siis tämä ilmaveksi on mennyt hyvin. On käyty ravintolavaunussa ja meillä on tullut paljon kuvata tai mitä kun on ollut paljon muuten. Tulee taas apu Oulu ja on vähän kiirkkää tätä vessaa, mistä ei saa käyttää, kun on pysähtynyt tää kyllä ja 7 hirveet joku tuntilla Oulussa siis. Ja tää vauhti hidastuu tosi pahasti. Apua. Ja nyt pitää kivistä nää hampaat, että minä pysähtyy tai jotakin. Ja Vitteriin on meidän enkelen käydä vessassa. Tosi hyvin meni tää. Joutuisi sinne tosi pitkälle kävelemään, että voi hampat ja siis vessassa käydä. Ja tässä meni melkein koko pullo tässä harjanpesussa. Mutta mä en tiedä, pysähtyykö ihan kukaan. Mutta joka tapauksessa meikäläisen on nyt aika sulkea tämä kamera. Moro! Ei, nyt tosiaan pysähdymme Oulussa noin tunnin verran ja käväsemme tuossa ulkopuolella ja siinä menee auto. Tässä on Oulun asema. Siinä on meidän juna. Tässä on suljettu Intercity-juna. Kyllä. Tässä tosiaan on siis suljettu vaunu. Siellä meidän olisi pitänyt olla, mutta emme olleet. Neli. Eikö se ole ihan väärinpäin tää 7 tässä. Niin, nyt laitetaan tähän nukkumaan ja hyvää yötä täällä ylimmässä. Täällä on vähän kuuma jo. Thank you.